yksinäinen leijona ja rohkeuden voima. Syvällä savannilla asui pieni leijona nimeltä Leo. Leo oli ujo ja pelkäsi muiden eläinten lähestymistä. Hänen suuret karvansa ja voimakas ulkonäkönsä saivat hänet tuntemaan itsensä eristäytyneeksi. Muut eläimet leikkivät yhdessä, mutta Leo ei uskaltanut mennä mukaan. Hän pelkäsi, että he nauraisivat hänelle tai pelkäisivät häntä. Eräänä päivänä Leo päätti mennä kävelylle yksin. Hän käveli pitkin metsän reunaa ja huomasi pienen apinan, joka roikkui puussa. Apina heilutti häntäänsä ja huusi iloisesti. Hei leijona, miksi olet niin yksin? Tule leikkimään kanssani. Leo hämmentyi. Minä en tiedä, en osaa leikkiä, hän vastasi ujosti. Apina nauroi ja sanoi, ei tarvitse olla mestari. Voimme vain nauraa ja pitää hauskaa. Leo epäili, mutta päätti kokeilla. Pian hän huomasi nauravansa apinan kanssa ja tunsikin itsensä hieman rohkeammaksi. Yhdessä he hyppelivät puiden ympäri ja Leo alkoi tuntea olonsa vähemmän yksinäiseksi. Seuraavana päivänä Leo tapasi kirahvin, joka ulottui korkealle taivaan rantaan. Hei Leo, tule mukaan, kirahvi huikkasi. Täällä ylhäällä on mahtavat näkymät. Leo nousi varovasti ja kiipesi kirahvin selkään. Yhtäkkiä hän tunsi itsensä vahvemmaksi kuin koko savanni olisi hänen kotinsa. Ajan myötä Leo huomasi, että muiden eläinten kanssa ei ollutkaan niin pelottavaa. Hän sai uusia ystäviä, kuten afrikkalaisen seebran ja viisaan vanhan elefantin, ja löysi rohkeuden, joka oli aina ollut hänessä. Ja niin, vaikka Leo oli aluksi yksinäinen ja ujo, hän huomasi, että ystävällisyys ja rohkeus voivat avata sydämiä, myös silloin, kun pelkää eniten. Leo ei ollut enää yksinäinen, vaan osa suurta ystäväpiiriä, joka piti huolta toisistaan. Ja Leo oppi, että joskus kaikki, mitä tarvitsee, on vain pieni askel kohti muita, jotta voi löytää oman paikkansa maailmassa.